mennään sitten hevosen kenkään tuolta kolmospisteen jälkeen, kun muuttuu soralle ja mennään tuon hevosen kenkään, joka sitten on taas asfalttia ja sen päätyttyä alkaa takasuora ja sieltä sitten tullaan Mäkelä, kun on kärkipaikalla kyllä. Sitten on 18 Pungas kakkosena, 20 Seppälä kolmantena, 8 Kykkänen neljäntenä ja 17 Laura Rasi paketin viimeisenä ja sitten saa vielä joku 18 ja näin. Siinä on ohitustilanne ja näin sitten tulee viitti siinä kylkeen ja näin Kunnas joutuu keskeyttämään tuon piippuun kakkonen Mäkelä.